enemmän tuollaista yleistä lasten kasvusta, kypsymisestä ja sen vaikutuksesta sitten liikuntaan ja mahdollisiin liikuntavasteisiin ja harjoittelun aloittamiseen. Ja lähdetään ensin ihan miettimään peruskäsitteet, mitkä liittyy tähän lapsuuden ja nuoruuden liikuntaan ja kypsymiseen. Eka tietty pitää tietää, mitä se lapsuus on. Se on vielä kohtuullisen helppo määritellä, eli se on aika ennen murrosiän alkamista. Eli silloin ei ole mitään murrosiän ulkoisia merkkejä, eli varsinaisesti myöskään murrosikään vaikuttavat hormonit ei ole noussut siellä verenkierrossa. Nuoruus puolestaan on sitten hankalampi määritellä, koska murrosikä alkaa eri ikäisillä hyvin eri vaiheissa, eri iässä. Osalla tytöistä murrosian merkkejä voi alkaa jo 8-vuotiaana, osalla sitten vasta 16-vuotiaana. Eli useinhan se esimerkiksi tytöillä lasketaan kuukautisten alkamisesta, voi käyttää kypsyyden arviointiin, mutta sitten Tannerin kuvaamilla kriteereillä, jossa esimerkiksi tarkastellaan rintojen kehitystä, häpykarvotusta ja tällaisia, voidaan arvioida, onko lapsi tai nuori siirtynyt jo sinne murrosikään. Ja kasvu luonnollisesti on se yksi lapsuuden ja nuoruuden hallitseva biologinen prosessi, koska sieltä syntymästä asti alkaa aika radikaali koon muutos. Sieltä kasvaa elimet ja koko kehon koko ja samalla niiden fyysinen ja fysiologinen toiminta muuttuu. Et se ei ole pelkästään sitä koon kasvua, jolloin sitten lähdetään puhumaan jo melkein kypsymisestä. Eli siinä missä lihaskudos kasvaa, kokoa, myös sen laatu muuttuu. Siellä todennäköisesti lihassolujen jakauma muuttuu, varsinkin pojilla. Näyttäisi, että ykköstyypin lihassolut muuttuu enemmän kakkostyypin lihassoluiksi, mitä vanhemmaksi tullaan tämän kypsymisprosessin aikana. Ja samalla myös hermosto kehittyy, sen johtumisnopeus paranee ja sitä kautta monet erilaiset liikuntaan liittyvät taidot myös kehittyy ja muuttuu. Ja mikä noihin kasvu- ja kypsymisen lisäksi liittyy hyvin keskeisesti, kun lähdetään puhumaan liikunnasta ja fyysisestä suorituskyvystä tai motorista taidosta, on se kehon koostumuksen yleiset muutokset kasvu- ja kypsymisen aikana. Eli siinä missä pojilla murrosiässä kehon rasvaton massa lisääntyy huomattavasti, niin tytöillä se on paljon pienempää se rasvattavan massan lisääntyminen, mutta samalla kehon rasvamassa lisääntyy, mikä sitten vaikuttaa moni eri tavoin myös siihen liikkumisen biomekaniikkaan. Sitten harjoitteluikä, mikä on aika keskeinen konsepti, aina kun lähdetään miettimään harjoittelun ohjelmointia ja muuta, liittyy siihen, millaiset harjoittelutaustat sillä lapsella tai nuorella on. Ja vaikka kun päästään tuonne herkkyyskausien ruodintaan, niin siellä tulee vastaan se, että onko jotain tiettyä herkkyyskautta harjoittaa jotain ominaisuutta, vai riippuuko se siitä, että kuinka paljon taustalla on sitä treenaamista. Lisäksi aika isossa osassa tässä mun puheessa on voimaharjoittelu sekä monipuolinen hermolihasjärjestelmän harjoittelu. Ja voimaharjoittelulla tässä nyt tarkoitetaan sellaista vähän perinteisempää ulkoisella vastuksella tehtävää voimantuottokyvyn lisäämiseen tähtävää harjoittelua, kun sitten monipuolinen hermolihasjärjestelmän harjoittelu on tällaista lihasvoimaa keskittyvää, mutta samalla myös koordinaatiota, motorisia taitoja kehittävää ja tällaisia harjoittelutaitoja, liikkumistaitoja parantavaa treeniä. Mut siirrytään siihen kasvuun ja kypsymiseen ja pitkälti mennään tuonne kasvun puolelle ensin. Eli mitenkä ne lapset oikeasti kasvaa, eli mitä erilaisia vaiheita siellä pitää harjoittelussa, liikunnassa ottaa huomioon.
Tässä on otettu esimerkkinä nyt vaan pituuden kasvu, mutta myös muut kudokset noudattaa hyvin pitkälti tätä pituuden kasvua. Lihasmassa, luu, rasvamassa noudattaa samankaltaisia kasvuuria. Eli jos katsotaan vasemmalta puolelta ihan tällainen kasvu, niin lähdetään nollasta hyvin noin puolen metrin pötkäleestä, joka syntyy, ja pojat kasvaa vähän pidemmäksi kuin tytöt noin keskimäärin. Ja se näyttää melko lineaarisia tuommoista, että kasvetaan tasasta tahtia aina sinne aikuisuuteen asti, mutta todellisuudessahan se ei mene niin, vaan heti syntymän jälkeen ekan puolentoista vuoden aikana kasvu on nopeeta, mutta hidastuu sitten siihen lapsuuden keskikasvun tienoilla, eli 3 ikävuodesta eteenpäin noin 6 ikävuoteen se kasvu on melko tasasta, kunnes tulee keskikasvun pieni kasvupyrähdys 6-8 vuoden iän välissä, jolloin lapset saavuttaa ensimmäisen tällaisen kasvuspurtin, eli tulee tämmöinen pieni huomattava kasvun lisääntyminen. Ja se usein ajoittuu sen adrenarkken kanssa, jolloin tulee ensimmäinen tällainen hormonimyrsky ajankohtaan, jolloin todennäköisesti myös fyysiset ominaisuudet paranee enemmän, mitä sitten muina ajankohtina ihan luonnostaan. Mutta sitten murrosiässä tulee hyvin nopea pituuskasvun nopeutuminen, eli se kasvuspurtti, kun tytöt ja pojat humahtaa 0,5 metriä lisää pituutta. Ja tytöt saavuttaa sen pituuden kasvunopeuden huipun aikaisemmin kuin pojat. Ja pojilla siis tämä lapsuuden kasvu jatkuu pidempään mitä tytöillä. Ja tytöillä myös se kasvu päättyy aikaisemmin kuin pojilla. Ja täällä tapahtuu myös lihasmassan kasvuspurtit, luumassalan kasvuspurtit, mutta tapahtuu pituuden kasvuspurttien jälkeen jonkun verran. Eli siinä murrosiassa tapahtuu monenmoista, mitkä voi vaikuttaa siihen treenaamiseen. Ja ne näkyy sitten myös ihan niissä suorituskyvyn muutoksissa, jopa ilman treeniä. Ja sitten kun lähdetään miettimään näitä fyysisiä ominaisuuksia, niin miten se kasvu ja kypsyminen itsessään vaikuttaa suorituskykyyn. Eli nyt ei puhuta ollenkaan treenistä, että on kaikki biologista muutosta, mikä tapahtuu, vaikka ei tehtäisi juuri mitään. Eli pitkittäistutkimusten perusteella maksimaalinen hapenottokyky kasvaa niin tytöillä kuin pojilla absoluuttisilla arvoilla mitattuna sieltä lapsuudesta nuoruuteen. Eli tietysti kun kasvetaan suuremmaksi, sydämen koko kasvaa, keuhkojen koko kasvaa, pystytään myös sitten tuottamaan suurempi sydämen minuuttitilavuus, joka sitten heijastuu sinne maksimihapenottokykyyn. Ja samoin myös sitten absoluuttinen submaksimaalinen juoksukyky kasvaa ihan luonnostaan. Esimerkiksi anaerobinen kynnys tai ventilaatiokynnys, jos halutaan näitä käyttää, niin ne absoluuttisesti kasvaa kasvu- ja kypsymisen aikana, mutta suhteessa siihen maksimihapenottokykyyn se jonkun verran laskee se prosenttiosuus, millä anaerobinen kynnys tai laktaattikynnys esiintyy. Mutta jos lähdetään suhteuttaa sitä johonkin kehon muuttujaan, tullaan taas tähän kasvu- ja kypsymisen kompleksisuuteen. Eli jos käytetään sitä hyvin perinteistä maksimaalinen hapenottokyky jaettuna kehon painolla, johon kuuluu rasvamassa, lihasmassa, luu, iho, sun muut sisäelimet, niin pojillahan se pysyy melko tasaisena koko lapsuuden ja nuoruuden ajan. Keskimäärinhän se sanotaan olevan noin 50 milliä per painokilo harjoittelemattomalla lapsella. Tytöillä taas tulee aika jyrkkä lasku, varsinkin murrosiästä eteenpäin, koska kehon rasvamassa lisääntyy ja sitä kautta se varsinainen hengitys- ja verenkiertoelimistön suorituskyky ei pääse sieltä kunnolla ehkä esiin, koska samaan aikaan kuitenkin kestävyysjuoksukyky ja siellä suorituskyky paranee, vaikka periaatteessa hapenottokyky laskee.
Siirrytään sitten lihasvoimapuolelle, missä kanssa on pohdittavaa, että mitenkä se kasvu- ja kypsymisaikaan saavat muut muutokset vaikuttaa siihen suorituskykyyn. Ja esimerkiksi pojilla tällainen kehon painon kannattamista vaativat voimasuoritukset paranee lapsuudesta murrosikää ja sen yli, koska murrosiässä se lihasmassa lisääntyy huomattavasti, kun tytöillä taas kehon koostumus ja sen muutokset ei suosi. Esimerkiksi tässä leuanvetoa, missä on selkeästi pojilla suorituskyky paranee, pystytään vetämään useampi leuka, mutta tytöillä ei tapahdu oikeastaan mitään, koska ei vaan nouse. Et suhteessa rasvamassan lisääntymiseen se lihasmassa ei lisäänny niin, että pystyttäisiin parantamaan tota suorituskykyä samoin kuin pojilla. Mutta sitten toisaalta se fysiologinen kapasiteetti, mikä siellä lihaksessa on, niin näyttää vähän erilaiselta. Eli tässä tullaan siihen lihasmassaan ja sen voimantuottokykyyn. Eli vasemmalla puolella näkyy nyt, miten lihasmassa kehittyy lapsuuden ja nuoruuden aikana. Ja ennen, nyt tänne on hypoteettisesti laitettu, että noin 12-vuotiaana on murrosikä alkaa ja tulee kasvuhuiput. Näin yksinkertaistukseksi vaan. Oikeasti se ei ihan tapahdu näin. Mutta ennen murrosikää ja pituuden kasvuspurttia, lihasmassa ei oikeastaan eroa tyttöjen ja poikien välillä juurikaan. Mutta sitten murrosien alun jälkeen se tyttöjen lihasmassan kasvu jatkaa sitä samaa lineaarista lisääntymistä siinä, missä pojilla se pompsahtaa reilusti tuonne ylös, koska silloin lihasmassan kasvua tukevat hormonimuutokset lähtee jylläämään poikien elimistössä ja pojat saa lihasmassaa huomattavasti enemmän, joka näkyy sitten myös siinä fysiologisessa kapasiteetissa. Kun lähdetään mittaamaan lihasvoimaa, lihaksen voimantuottokykyä, eli ennen sitä murrosikää erot on pieniä, mutta tytöillä se voimantuottokyvyn kasvu jatkaa melko lailla sitä esimurrosiän kasvua, kun pojilla tapahtuu tuo kynnys. Ja itse asiassa se sama nähtiin aika lailla siinä hapenottokyvyn muutoksissa, eli lihasmassa selittää kuitenkin tosi paljon sitä maksimaalisen hapenottokyvyn kehittymistä, koska se myös korreloi sinne sydämen vasemman kammion tilavuuden kanssa. Eli siinä kun lihasmassa lähtee lisääntymään, niin pojilla myös maksimaalinen hapenottokyky lähtee eri linjoille mitä tytöillä. Ja mikä puolestaan sitten tuossa hapenottokyvyn kannalta tarkoittaa sitä, että kun kehon koostumus otetaan hyvin huomioon, niin tyttöjen ja poikien väliset erot siinä maksimaalisessa hapenottokyvyssä pienenee huomattavasti, vaikka pojat silti saavuttaa suurempia arvoja. Ja syytä tälle erolle me ei ihan tarkasti oikeastaan vielä edes tiedetä. Mutta jos siirrytään maksimaalista hapenottokyvystä ja lihasvoimasta tämmöisiin maksimaalisiin suorituksiin, lyhytkestoisiin, todennäköisesti anaerobisin energialähteen tehtäviin suorituksiin, niin siellä kanssa havaitaan tytöillä melko lineaarinen parantuminen. Eli siellä lapsuudesta, nuoruudesta, niin se jatkaa samaa kasvupolkua kuin pojilla. Täällä murrosien kynnyksellä niin suorituskyky lähtee paranemaan. Ja osin se johtuu siitä, että lihasmassa lisääntyy, mutta samalla myös nämä anaerobiset aineenvaihdunnan järjestelmät kehittyy ja kypsyy lapsilla. Pystytään rekrytoimaan enemmän lihasmassaa tällaisissa suorituksissa, missä pitää painaa täysillä. Ja tosiaan nämä kaikki tapahtuu ihan ilman sitä treeniä, että nämä on tällaisia
tavallisia, tavanomaisia, ei-urheilevia lapsia ja nuoria, mitä näissä on kuvattu. Mikä on siis hyvin tärkeää muistaa, kun lähdetään pohtimaan harjoittelun tehokkuutta. Että jos on nuori urheilija 10-12 ikävuotta ja mitataan sitä säännöllisin väliajoin, niin pitää pystyä arvioimaan, johtuuko se suorituskyvyn parantuminen siitä harjoittelusta vai siitä, että biologiset prosessit jyllää siellä taustalla ja sen takia paranee suorituskyky monissa eri asioissa. Aikuisilla tämä on helppoa, koska me mennään vaan alaspäin, mutta lapset ja nuoret on menossa ylöspäin, niin tämä tekee tästä hommasta melko lailla vaikeaa. No, siirrytään kasvusta ja kypsymistä enemmän sinne harjoittelun puolelle. Ja mietitään sen erityiskysymyksiä. Mä en ehkä ihan suoraan aina vastaa kestävyysurheilun näkökulmasta. Mulla on enemmän tällainen kansanterveydellinen näkökulma ja suorituskyvyn ja urheilullisuuden lisääminen näin ylipäänsä, mutta sinänsä ne nämäkin teesit soveltuu ihan kaikenlaiseen harjoitteluun, koska sillä pystytään tukemaan sitä mahdollista lajiharjoittelua ja pitämään lapset ja nuoret terveenä. Mutta se sinänsä ei ole yllättävää, että lapsilla ja nuorilla ne samat lainalaisuudet pätee kuin aikuisillakin, vaikka sitten pitää ottaa huomioon se kasvu- ja kypsymisen vaikutus. Eli mikä harjoitteluun vaikuttaa, niin siellä harjoittelu usein, montako kertaa viikossa treenataan, kuinka kuormittavaa se on, otetaanko maksimisykkeellä vai vähän kevyemmin, mitä vasteita niillä saadaan, kuinka pitkään pitää treenata, että saadaan jonkunnäköinen vaste. Ja sitten tämä tyyppi, itse asiassa olen miettinyt tätä aika paljon tässä viime päivinä. Tietysti kansanterveysnäkökulmasta on helppoa, että hyppelyliikunta, voimaharjoittelu ja tällainen, niillä pystytään parantamaan luun terveyttä, lihasmassa ja tällaista, kun taas juoksemalla parannetaan juoksukykyä, mutta aikuisilla puhutaan kuitenkin spesifisyydestä hyvin paljon, mutta mä en ole aivan varma, että päteekö tämä lapsiin ihan samalla tavalla. Että onko lapset kuitenkin tällaisia moniosaajia, että ne harjoittelee toista ja pystyy siirtämään sen kuitenkin jollain tavalla helpommin sinne muihinkin puuhiin. Koska lasten elimistö esimerkiksi palautumiskyvyltään vastaa aikuista urheilijaa, vaikka olisi melko liikkumaton. Eli tämä on vähän sellainen, että otan semmoisen varauksellisen asenteen tuon tyypin suhteen varsinkin urheiluharjoittelun kannalta. Mutta tietysti, kun mennään eteenpäin, harjoittelun kulmassa volyymi, pystytään lisäämään sitä elimistön kuormitusta, vaikuttamaan adaptaatioihin, mutta samalla myös välttämään sitten ylikuormitustilaa ja edistämään sitä lapsuuden ja nuoruuden hyvinvointia ja sitä urheilussa jatkamista. Koska se on myös tärkeää, koska aika moni hyväkin nuori urheilija lopettaa siinä kohtaa, kun koko elämän kuormitus lähtee menemään liian suureksi, kouluvia aikaa, haluaisi urheilla, mutta ei vaan ehdi kaikkea. Ja sitten luonnollisesti, niin kuin aikuisilla, se harjoittelun pitää olla nousujohteista. Ja tämä on myös kysymys, että kuinka paljon se pitää olla nousujohteista, koska tosiaan ne fyysisen suorituskyvyn osat kehittyy ja kypsyy siellä ihan luonnostaan. Paljonko tarvii ärsykettä, jotta päästään niiden biologisten prosessien yli? Ja kuinka pitkään sitä pitää oikeasti tuoda sitä ylikuormitusta, jotta se rupeaa näkymään? Tässä on kiteytetty nyt nämä äskeiset osatekijät ja mitkä vaikuttaa mihinkin.
Eli ensimmäinen pitää miettiä, että mitä vasteita me halutaan. Jos meillä on se kestävyysurheilu siellä taustalla, että millä intensiteetillä, kestolla ja tyypillä me saadaan sellainen ärsyke sinne elimistöön, että me voidaan olettaa vaikka maksimaalisen hapenottokyvyn parantuvan. Ja myös se tyyppi sillä perusteella, että onko se tällainen geneerinen vaste, hengitys- ja verenkiertoelimistöön, vai pitääkö meidän miettiä, että onko soutu yhtä hyvä kuin pyöräily. Ja tässä voi jo heti sanoa, että lapset maksimaalisen hapenottokyvyn parantamiseksi ainakin lyhyellä aikavälillä tarvii intensiivisempää liikuntaa mitä aikuiset. Että ne suositukset tukee sellaista, että vähintään 80% maksimisykkeestä ja mielellään kovempaa, niin saadaan riittävä ärsyke elimistölle. Mutta tutkimukset näistäkin on ollut sen verran lyhyitä, että sitten ei tiedä, mitä tapahtuu esimerkiksi lihaskudoksessa. Että miten siellä aerobinen kapasiteetti, mitokondriot sun muut lisääntyy. Eli tänne vaikuttaa kuitenkin se biologinen kypsyminen. Ja toinen esimerkki voimaharjoittelusta, niin erilaisilla harjoitteilla saadaan todennäköisesti samanlainen vaste eri ikäisillä ja toisinpäin. Jos halutaan parantaa lihasvoimaa esimurrosikäisillä lapsilla, pitää olla erilainen ärsyke, erilainen treeni, mitä sitten murrosikään päässeillä ja sen ylittäneillä urheilijoilla. Eli myös se harjoittelun muoto, millä päästään siihen haluttuun vaikutukseen, pitää kulkea tämän biologisen kypsymisen mukana. Ja tosiaan, mikä tuossa tuli jo, niin todennäköisesti se, että jatketaan sitä treeniä ihan lapsuudesta, varhaislapsuudesta alkaen, lähdetään rakentamaan sitä pohjaa, tuonne kaikista parhaita, kestävimmät tulokset, koska nimenomaan siellä varhaislapsuudessa luodaan pohja sille motorisille taidolle, koska silloin hermostokin on äärimmäisen plastinen ja joustava, niin silloin sitä pystytään muovaamaan, tukemaan liikunnallista elämäntapaa ylipäänsä. Typätään näistä harjoittelun perusperiaatteista sitten siihen, että mitä pitäisi treenata ja milloin. Koska se on sitten vähintään yhtä kutkuttava kysymys, yhtä paljon tunteita herättävä kysymys kuin harjoittelu muutenkin. Eli usein edelleen puhutaan näistä herkkyyskausista. Eli herkkyyskausilla tässä nyt tarkoitetaan sellaista ikä- tai ajanjaksoa, jolloin harjoittelulla olisi äärimmäisen myönteinen vaikutus siihen tiettyyn ominaisuuteen. Esimerkiksi on ajateltu, että voimaharjoittelu vähän sen murrosian kasvupyrähdyksen jälkeen niin olisi se ihan kultainen aika ruveta treenaamaan. Ja samoin vaikka nopeudelle ennen siellä keskilapsuudessa sitten taas myöhemmin murrosiässä, niin pitäisi olla ne herkkyyskaudet nopeuden treenaamiselle, mutta näin nyt niin kuin hivenen pelkistään voi sanoa, että kannattaa unohtaa herkkyyskaudet, koska hyvin helposti se näyttää siltä, että herkkyyskaudet on aina ajoitettu siihen, kun biologisesti myös tapahtuu jotain sellaista, että lihasmassa lisääntyy, nopeus paranee, eli se ei välttämättä ollenkaan ollut se harjoitus, mihinkä on joskus silloin 100 vuotta sitten päädytty, että tässä on hyvä, vaan siellä tapahtuu biologisesti niin paljon muuta, joka on sitten oikeasti suorituskyvyn parantumisen taustalla. Ja herkkyyskausin ajattelussa muutenkin on aika lailla tällaista pelkistystä, eli siellä on herkkyyskausia notkeudelle, nopeudelle, lihasvoimalle, kestävyydelle, motorisille taidoille. Mutta jos miettii nyt yksinkertaisesti vaikka nopeutta, niin harvoin nopeus tulee ilman lihaksen voimantuottokykyä ja motorisia taitoja.
Eli jos erotetaan noi toisistaan, joudutaan todennäköisesti ongelmiin pitkällä aikavälillä, kun lähdetään kehittämään näitäkin ominaisuuksia eri aikaa. Eli kokonaisuus kuitenkin pitäisi näyttää aika lailla tältä. Eli meillä on hyvin paljon erilaisia ominaisuuksia, mitä tarvitaan paitsi harjoittelussa, myös ihan arkipäiväisessä elämässä, koska harjoittelua ei kuitenkaan voi tehdä niin paljon, että se tukisi sitä lapsuuden ja nuoruuden optimaalista fyysistä tai psyykkistä kehitystä, vaan siellä vapaa-ajalla myös pitää tehdä kaiken näköistä omaehtoista leikkiä ja puuhaa. Ja mikäli nämä perusosatekijät ei ole sillä valmiiksi hallussa, on myös tosi hankala lähteä liikkumaan vaikka leikkipuistoon tai osallistua ihan tavallisiin välituntiaktiviteetteihin koulussa. Saati sitten lähteä treenaamaan tavoitteellisesti. Eli oikeastaan ajatuksena tälläkin kuvalla, että ennen kuin voidaan lähteä treenaamaan kovaa ja tavoitteellisesti, lisätä esimerkiksi voimaharjoittelua, pitää jollain tavalla hallita kaikki nämä ja hallita keho erilaisissa suunnanmuutoksissa alustoilla ja tolla lailla. Eli pitää olla ne liikkumistaidot sillä tasolla, että voidaan lisätä kuormitusta ja volyymia. Ja oikeastaan toi liikkumistaidot on ollut se kantava teema näissä mun omissa jutuissa. Ja nyt niin kuin urheilullisuus kuulostaa tosi hurjalta näin niin kuin terminä. Ei varmasti uppoa kansanterveyspuolella, että meidän lasten pitäisi olla urheilullisia. Mutta mun mielestä se on suomen kielessä paras sana, mikä kuvaa sellaista monipuolista liikkumistaidoltaan pätevää erilaisissa ympäristöissä liikkumaan pystyvää ja sellaista jäntevää lasta ja nuorta. Ja näin niin kuin ajatuksena on se, että mitä aikaisemmin lähtee treenaamaan monipuolisesti, on kiipeilyä, hyppyä, loikkia, juoksua, monipuolista tekemistä, ehkä oikeasti myös sitä voimaharjoittelua, sitä optimaalisemmin pystytään kehittämään sitä koko elimistön kykyä suoriutua erilaisissa tehtävissä. Ja näin niin kuin ajatustasolla myös, että jos treeni lähtee liikkeelle vasta murrosiässä, lähdetään treenaamaan vaikka voimaa, niin se kehitys ei ole niin optimaalista. Ja syy siihen tietysti voi olla se, että lähdetään treenaamaan murrosiässä, jolloin ne lihaskasvuominaisuudet olisi ok, mutta lähdetäänkin harjoitteellista treenaamista. Ja silloin jätetäänkin aika paljon kapasiteettia ja optimointikykyä sieltä käyttämättä. Sen sijaan, että meillä olisi täällä taidot valmiina, olisi se urheilullinen lapsi ja nuori, joka pystyy treenaamaan murrosiässä, kun pitää lähteä oikeasti tavoitteellisesti lisäämään sitä oman lajin harjoittelua. Ja täällä jos jatketaan vielä, niin me kuitenkin tiedetään se, että mitä paremmin nämä lihasvoima, motoriikka, kehonhallinta on kehittynyt, sitä vähemmän tulee erilaisia vammoja, ei tule rasitusvammoja, ja sitä kovemmin pystyy oikeasti treenaamaan, kun on valmistautunut siihen harjoitteluun, vähän niin kuin koko ikänsä. Ja tuossa itse asiassa, jos katsotaan vielä lihasvoiman kasvua tytöillä ja pojilla suhteessa siihen murrosien kasvupyrähdykseen, niin voi olla, että tytöillä on oikeasti vielä tärkeämpää kehittää lihasvoimaa ja motorisia taitoja ihan varhaislapsuudesta alkaen, koska varsinkin tytöillä, kun lantio levenee murrosiässä, biomekaniikka muuttuu ja lihasvoima ei välttämättä kasva samaa tahtia, mitä se rasvamassa, niin tytöillä
helposti näkyy tällaista pihtipolvisuutta, mikä sitten taas vaikuttaa vammariskiin ja sitä kautta voi haitata sitä muuta urheiluuraa ja treenaamista. Eli myös tällaisia pieniä sukupuolieroja täytyy ottaa huomioon. Sitten tällainen pieni yhteenveto näistä mun jutuista, eli tällainen urheilullisuus muodostaa pohjan sille kaikille muulle treenille ja aktiivisuudelle. Eli silloin kun on fyysisesti valmis näin lihasvoimaltaan, motoriikaltaan, niin silloin pystyy lisäämään kaikkea muuta, tekemään spesifimpää lajiharjoittelua. Mut tässä on tällaisia ennakkoedellytyksiä, että lapsi ja nuori on muuten aktiivinen, siellä tulee hengitys- ja verenkiertoelimistön kuntoa, kohentavaa toimintaa, sprinttejä erilaisissa leikeissä, peleissä ja muuta tällaista aktiivisuutta, joka kehittää monipuolisesti toimintaa, elimistön toimintaa. Ja lisäksi tuo hermolihasjärjestelmän toiminta ja sen suorituskyky lapsuudesta alkaen on ehkä se key pointti. Eli ilman motoriikkaa ei voida tehdä oikein mitään muutakaan. Ja se itse asiassa lähtee silloin meistä vanhemmista liikkeelle, että ihan alusta alkaen, koska ilman riittävää kuormitusta adaptaatiot ei synny. Ja se voi olla ei niin optimaalista se kehittyminen, jos sitä ei hyödynnetä ja käytetä. Mikä sitten näkyy myöhemmin harjoittelussa, eli vaikka olisi muuten tällainen pätevän oloinen 12-vuotias, joka tulee urheiluseuraa, lähtee treenaamaan, olisi muuten ominaisuuksilta ihan suunnilleen samalla tasolla kuin muutkin, jotka on lapsuudesta alkaen liikkunut, niin ei kuitenkaan olla samalla tasolla. Että siellä on suurempi riski loukkaantumisille ja todennäköisesti pienempi kyky myöskin kehittyä, koska se hermosto ei ole siellä valmiiksi mukana. No, miten sitten kypsyystaso ja harjoitteluikä voi vaikuttaa? No, vähän siitä tulikin. Eli samaan tavoitteeseen päästäkseen voidaan tarvita, tai todennäköisesti tarvitaankin erilaista harjoittelua ennen murrosikää ja murrosien jälkeen, koska ne adaptaatiomekanismit on erilaisia. Et siinä missä ennen murrosikää monet adaptaatiot on hermostollisia, niin murrosien jälkeen alkaa myös tulla lihaskasvua ja mahdollisesti muita aineenvaihdunnallisia muutoksia, mitä ei nähdä ennen murrosikää. Sitten tietysti se harjoitustausta, harjoitteluikä vaikuttaa, mikä vaikuttaa myös sitten oikeastaan siihen, koska voi lähteä erikoistumaan johonkin tiettyyn lajiin. Eli sitten kun on ominaisuudet hyvällä tolalla, pystyy treenaamaan paljon kovempaa, turvallisemmin. Saati, että lähtee sitten samanikäisenä huonommilla ominaisuuksilla tekemään samaa treeniä, niin todennäköisesti johtaa vaan itsensä rikkomiseen ja liikunnan ilon lopahtamiseen. Ja luonnollisesti lasten ja nuorten harjoittelussa se pitkäjänteisyys on yksi tärkeä osatekijä, koska koskaan ei tiedä, että minkälaiset ne pitkän tähtäimen adaptaatiot oikeasti on, koska me pystytään mittaamaan nimenomaan maksimaalista hapenottokykyä ja tollaista. Ja niitä on tehty lyhyissä tutkimuksissa, mutta sitten kaikki muu aineenvaihduntaan liittyvä lapsilla ja nuorilla on vielä vähän arvailujen varassa. Ja koska biologinen kypsyminen ja kasvu vaikuttaa niin voimakkaasti kaikkeen, niin ei tiedä, että kenestä oikeasti voi tulla se huippu. Mutta silloin kun annetaan oikeat palikat sinne treenaamiseen, treenataan oikein, niin useammalla on mahdollisuus päästä sinne huipulle. Ilman, että sitten seulotaan sieltä yhtenä ikäkautena yksi kooltaan, kypsyystasoltaan edistynyt
huippuvalmennuksen piiriin. Koska sitten sieltä saattaa myöhemmin ajaa joku vähän myöhemmin kypsyvä, mutta hyvin treenattu, hyvät ominaisuudet omaava kaveri ohi. Siinä kaikki mun puolesta. Kiitoksia.